kujat on ihana hiljaisia. Täällä ei ole vielä kauheasti turisteja jonkin verran, mutta rauhallista. Pieniä pikkuisia kujia. Täällä ainoat ihmiset on nämä. On omat seuralaiseni täällä. Tämä on tämmöinen Lähi-idän ja Venetsian tyylisiä kujia. Ei, tuolla tulee jotain ihmisiä. Tuossa tuli ihan Venetsia mieleen, kun noi katoo tuonne kulman taakse. Noi ihmiset ollaan, tulee hiljaisuudesta ja sitten katoo jo hetken päästä niitä ei enää näy missään. Tää on ihana tää Malta Medinan arkkitehtuuri. Tosi kiinnostavaa, kiehtova paikka. Me ollaan vaan täällä ihan päiväseltään käymässä, mutta tää on tosi, tosi jänskä paikka vaellella. Tänne mini-Venetsia.